Moi, mä oon Virve ja tää on sello. Ja mä opetan musiikkiopistolla, kuinka selloa soitetaan. Sellollahan sä voit soittaa ihan mitä musiikkia vaan, mutta yksi juttu, mikä sieltä varmasti laittaa korvaan, niin on sellon kaunis ja muhkea ääni. Selloa voi soittaa yksin, mutta selloa voi soittaa myös kaverin kanssa. Ja sitten kun sä oot pikkusen oppinut sellon soiton saloista, niin ihan varmasti pääset soittamaan myös musiikkiopiston orkesteriin, jossa on paljon soittokavereita. Varmaan mietit, että onko mä sopivan ikäinen aloittamaan sellon soiton. Ja ihan varmasti oot, koska selloa voi aloittaa ihan minkä ikäisenä vaan. 6-vuotiaana, koululaisena tai vaikka eläkepäivien iloksi. Joten tervetuloa soittamaan selloa.